Maailmankaikkeus. Maailmankaikkeuteen ei kuulu ainoastaan maa ja kaikki, mitä on sen pinnalla, vaan myös planeetat, tähdet ja galaksit sekä niiden välissä oleva avaruus. Aurinkokunnan keskuksessa oleva aurinko on vain yksi oman galaksimme, eli linnunradaksi kutsutun tähtijärjestelmämme noin 200 miljardista tähdestä. Maailmankaikkeudessa on arvioitu olevan 100 miljardia muuta galaksia. Useimmat tutkijat uskovat, että maailmankaikkeus syntyi noin 15 miljardia vuotta sitten suuressa alkuräjähdyksessä. He uskovat sen myös laajenevan. Galaksit. Elliptinen galaksi. Spiraaligalaksi. Epäsäännöllinen galaksi. Sauvaspiraaligalaksi. Radioastronomia. Linnunrata. Tietoa linnunradasta. Suuri alkuräjähdys. Useimpien tutkijoiden mielestä maailmankaikkeus syntyi 15 miljardia vuotta sitten suuressa alkuräjähdyksessä. Sen ajatellaan syntyneen pienestä, tiheästä ja hyvin kuumasta alkutilasta, mutta kukaan ei tiedä tarkalleen, miten se tapahtui. Nuori maailmankaikkeus laajeni nopeasti ja parin minuutin kuluttua alkoi syntyä aineen perusosasia, atomiytimiä. Miljoonien vuosien kuluessa tämä aine kasaantui ja kehittyi ensimmäisiksi galakseiksi. Todisteita suuresta alkuräjähdyksestä. Maailmankaikkeuden tulevaisuus. Tähdet. Tähdet ovat energiaa säteileviä kuumia ja massiivisia kaasupalloja, joita on maailmankaikkeudessa miljardeja. Vetovoima pitää niiden kaasun kasassa. Tähden keskuksessa vetyytimet muodostavat ydinfuusioreaktioissa heliumia. Tähden valo ja lämpö ovat reaktioissa syntynyttä energiaa. Tähtien kasautumia sanotaan galakseiksi, ja jokaisessa galaksissa on monenlaisia tähtiä. Tähtien elämänkaari. Tähden syntymä saa alkunsa valtavan kaasu- ja pölypilven nebulan keskellä. Pilvi alkaa luhistua, kun vetovoima vetää kaasua ja pölyä sisäänpäin. Pilvestä muodostuu satoja erillisiä nuoria tähtiä. Kukin nuori tähti, eli prototähti, alkaa loistaa tuottaessaan ydinenergiaa. Säteilyenergia puhaltaa suurimman osan ympäröivästä kaasusta ja pölystä avaruuteen, jolloin jäljelle jää T-Tauri-tyyppinen tähti. Tähti säteilee elämänsä pääsarjavaiheessa vakaasti miljardien vuosien ajan. Lopulta ydinreaktioiden polttoaineena oleva kaasu alkaa loppua. Tähden sisäosat käyvät yhä kuumemmiksi ja tähti laajenee punaiseksi jättiläiseksi. Kun kaikki polttoaine on käytetty, tähti kutistuu valkoiseksi kääpiöksi, joka vähitellen himmenee. Hyvin suuret tähdet luhistuvat niin nopeasti, että ne hajoavat kokonaan valtavassa supernova-räjähdyksessä. Valtava kaasu- ja pölypilvi, nebula, alkaa luhistua oman vetovoimansa vaikutuksesta. Kun aine vetäytyy kasaan, se jakautuu sadoiksi erillisiksi pilvekkeiksi. Näiden pilvekkeiden sisällä kaasu kuumenee ja lopulta käynnistyvät ydinreaktiot. Kunkin pilvekkeen, prototähden, ydinenergia säteilee avaruuteen pääasiassa ultraviolettisäteilynä. Täysimittaisten ydinreaktioiden energia puhaltaa suurimman osan ympäröivästä kaasusta ja pölystä avaruuteen, jolloin jäljelle jää T-Tauri-tyyppinen tähti. Tähti säteilee elämänsä pääsarjavaiheessa vakaasti noin 10 miljardia vuotta. Oma aurinkomme on ollut tässä kehitysvaiheessa viimeiset 5 miljardia vuotta.
Lopulta ydinreaktioiden polttoaineena oleva kaasu alkaa loppua. Tähden sisäosat käyvät yhä kuumemmiksi ja saavat tähden laajenemaan, jolloin pinta jäähtyy ja alkaa hehkua punaisena. Kun kaikki polttoaine on käytetty, tähti kutistuu, kunnes siitä tulee valkoinen kääpiö, joka vähitellen himmenee mustaksi kääpiötähdeksi. Kaikki tähdet eivät päädy valkoiseksi kääpiöksi. Jotkut tähdet ovat niin massiivisia ja luhistuvat niin nopeasti, että ne räjähtävät. Tällaista räjähdystä sanotaan supernovaksi. Supernova-räjähdyksestä saattaa jäädä jäljelle äärimmäisen tiheä neutronitähti tai musta aukko. Pääsarjatähdet. Mustat aukot. Maa. Maa on yksi aurinkokunnan 9 planeetasta, jotka kiertävät aurinkoa. Se on 3. planeetta auringosta lukien ja ainoa, jolla tiedetään olevan elämää. Noin 5 miljardia vuotta sitten kaasu- ja pölypilvestä alkoi kutistua kiinteä massa, nuori maa. Ensin maa oli hyvin kylmä, myöhemmin radioaktiivisuuden synnyttämä lämpö sulatti sen. Raskaat metallit kerääntyivät keskelle ja kevyemmät kivet kohosivat lähelle pintaa. Miljoonien vuosien kuluessa syntyi kiinteä kuori, valtameret ja ilmakehä. Satelliittikuvissa näkyvät maapallon maat ja meret sekä maata ympäröivä kaasukuori, ilmakehä. Maapalloa kiertävät satelliitit lähettävät sääasemille kuvia pilvimuodostelmista ja mahdollistavat maailmanlaajuiset tietoliikenneyhteydet. NASAn 1960 avaruuteen laukaisema ekosatelliitti oli osa uraauurtavaa tietoliikennekokeilua. Tietoa maasta. Maan rakenne. Aurinkokunta. Aurinkokunta muodostuu auringosta ja 9 sitä kiertävästä planeetasta. 9 planeettaa, joita auringon vetovoima pitää radoillaan, ovat Merkurius, Venus, Maa, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus ja Pluto. Aurinko on aurinkokunnan kappaleista massiivisin. Merkurius. Aurinkokunnan elämänkaari. Vajaat 5 miljardia vuotta sitten aurinkokuntamme alkoi muodostua pyörivästä kaasu-, pöly- ja jääpilvestä. Pilveä veti kasaan sen oma vetovoima ja sen keskelle muodostui aurinko. Kivi ja jääaines kasautui aurinkokunnan planeetoiksi. Aikojen kuluttua auringolta alkaa loppua energia. 5 miljardin vuoden kuluttua aurinko laajenee 100 kertaa nykyistä suuremmaksi ja nielaisee lähimmät planeetat. Sen jälkeen auringon ulomat kerrokset puhaltuvat avaruuteen ohueksi kaasupilveksi. Auringon sisäosat jäähtyvät ja himmenevät, kunnes jäljelle jää vain näkymätön kylmä tähti. Vajaat 5 miljardia vuotta sitten aurinkokuntamme alkoi muodostua pyörivästä kaasu- ja pölypilvestä. Noin 1000 vuotta myöhemmin kaasupilvi alkoi luhistua oman vetovoimansa vaikutuksesta ja siitä muodostui pienempi ja tiheämpi pilvi. Pilven sisällä tapahtui mutkikkaita kemiallisia reaktioita, jotka tuottivat valoa ja lämpöä. 100 miljoonaa vuotta myöhemmin lähimpänä aurinkoa olleet kivenkappaleet alkoivat törmäillä toisiinsa, jolloin muodostui pieniä planeettoja, planeetesimaaleja. Ne vetivät puoleensa kaasua ja pölyä, jolloin niiden koko kasvoi. Aurinkokunta oli muotoutumassa. Nykyisin tuntemamme planeetat muodostuivat aurinkoa kiertäville radoilleen. Kiviset sisäplaneetat kiertävät lähimpänä aurinkoa.
Ne ovat syntyneet yhteen kasautuneista planeetesimaaleista. Kaukaisemmat ulkoplaneetat ovat muodostuneet suurimmaksi osaksi kaasuista. 5 miljardin vuoden kuluttua auringolta alkaa loppua vety, sen energian lähde. Silloin se laajenee 100 kertaa nykyistä suuremmaksi. Sen ulommat kerrokset nielaisevat Merkuriuksen, Venuksen ja mahdollisesti myös Maan. 1 000 000 vuotta myöhemmin aurinko on käyttänyt kaiken vetynsä. Silloin sen ulommat kerrokset puhaltuvat avaruuteen ja katoavat. Hyvin kaukaisessa tulevaisuudessa auringon jäännökset ovat jäähtyneet. Ulommat planeetat kiertävät edelleen kuolevaa tähteä, mutta ne jäähtyvät entistäkin kylmemmiksi, koska aurinko ei enää säteile valoa eikä lämpöä. Komeetat. Asteroidivyöhyke. Maailman kaikkeus. Jaksollinen järjestelmä. Alkuaineiden jaksollinen järjestelmä on taulukon muotoon kirjoitettu luettelo kaikista tunnetuista alkuaineista. Kutakin alkuainetta edustaa oma kansainvälinen symboli eli kemiallinen merkki. Esimerkiksi hopean kemiallinen merkki on AG. Alkuaineet on järjestetty järjestysluvun mukaan nousevaan järjestykseen. Vedyn järjestysluku on 1, heliumin 2, litiumin 3, berylliumin 4, boorin 5 ja niin edelleen. Kutakin vaakariviä kutsutaan jaksoksi ja pystysaraketta ryhmäksi. Kunkin ryhmän alkuaineet muistuttavat kemiallisesti toisiaan. Esimerkiksi ensimmäisen ryhmän alkuaineet ovat hyvin reaktiivisia alkalimetalleja ja viimeisen ryhmän alkuaineet hyvin passiivisia jalokaasuja. Jotta taulukosta ei tulisi liian monimutkainen, 2 niin kutsuttua sisäsiirtymäsarjaa on esitetty erikseen. 6. jakson alkuaineita lantaanista lutetiumiin kutsutaan lantanoideiksi ja 7. jakson alkuaineita aktiniumista lorenziumiin aktinoideiksi. Jaksollisen järjestelmän synty. Alkalimetallit. Halogeenit. Jalokaasut. Siirtymämetallit. Vety. Rodium. Polonium. Astatiini. Radon. Tulium. Mendelevium. Einsteinium. Berkelium. Plutonium. Prometium. Praseodyymi. Torium. Wolframi. Mangaani. Arseeni. Lantanoidit.